Joo, sitten päästiin tähän indeksaattorin kääntäjien maailmaan, ja indeksaattorihan on tuttu rotaattori eli pyörittäjien ruotsalainen valmistaja, ja heiltä on nyt tullut uutuutena tämmönen kaikkein järeimpiin kuormaimiin tarkoitettu GX30-sarja. Aiemmin lanseerattu HX30 harvesterikääntäjä on saanut nyt niin kuin ajokonepuolelle myös GX-sarjaan vastaavalla rakenteella toteutetun rotaattorin. Eli kaikki kääntäjään kohdistuvat pitkittäis- ja poikittaisvoimat kulkee tämän runko-osan kautta. Eli moottori on lainausmerkeissä, puhutaan niin kuin, että se kelluu. Eli moottoriin ei kohdistu minkäänlaisia ulkoisia voimia, vaan se on siellä niin kuin lapsikohdussaan. Tekee sitä työtä, mihin se on tarkoitettu. Ja äkkiseltään kun katsellaan speksejä ja teknisiä tietoja esimerkiksi GX30, niin havaitaan heti, että pulttikehä on 6x203, jolloin me tiedetään siitä, että tämä ei pieniin koneisiin ole soveltuva. Niissä on 6x173 pulttikehä. Ja muun muassa tuossa aiemmin katsottua Hultinin kourista, niin 360 ylöspäin on tuplapultti jaolla, eli sieltä löytyy kouristakin 360 ylöspäin se 6x173 sekä 6x203 pulttikehä. Sitten löytyy pienempiä harvesteripäihin tämä H112, hieman pienemmällä jarrupaketilla. Tässä ei ole rakennetta millään tavalla muutettu. Fyysinen koko, paino, ominaisuudet on hieman muuttunut. Niin kuin sanoin, pienemmän pääharvestereihin.